Okei, eli moikka kaikille. Täällä Meribel ja tänään mä teen tommosen videon niinku vinkkejä kynsien pureskelijoille, kyllä. Eli mä pureskelen kynsiä. Näkyy. Okei, joo, tässä on vähän tommosta. Joo. Katsokaa, kuinka sepä kissa. Eli, joo. Mä pureskelen kynsiä. Ja nytten, jos te pureskelette kynsiä, niin se on ärsyttävää, eiks niin? Tehän kynnet on niin lyhyet. Mä oon pureskellut silleen mun kynnet. Mä oon pureskellut ne niin lyhyeksi, että mä oon nähnyt tätä nahkaa täällä kynnen alla. Siis enää mä en pureskele niin lyhyeksi, mutta joo, silti aika lyhyeksi. Ja se ei oo hyvä. Se ei tee hyvää sun kynsilles, se ei tee hyvää sun hampailles, se ei tee hyvää niinku sun organismilles. Kyllä, koska jos sen kynnenpalat tulee sit sun mahaan, niin sitten se on tommonen challenge. Mut joo. Eli nyt mä jaan pari vinkkiä, miten sä pystyisit lopettamaan. Oon kokeillut näitä. Kyllä mä oon pikkuhiljaa lopettanut, että mulla on ihan normaalisti, niin mulla on tommoset kynnet, mutta mä haluaisin ne niinku vielä pidemmäksi. Niin joo. Ensimmäinen vinkki on lakkaa kyntäs. Siis jos sun kynnet on hyvin lakattuja, niin sä et halua pureskella niitä. Sä et halua niinku pureskella sitä lakkaa pois. Muutenkin, siis kuka haluaisi jotain lakanpaloja niiden kieleen tai suuhun tai mahaan, tai mahalakkuun tai jonnekin. Niin, joo. Niin sit sä et vaan pureskele niitä ja sitten ne kasvaa ja kasvaa ja kasvaa. Tietysti ei oo niinku hyväksi laittaa koko ajan lakkaa niihin, mutta silti aina vähän väliä niin lakkaat ne. Sitten toinen on kokeile pahalta maistuvaa lakkaa. Mä en ennen tiennyt tästä, kun mun äiti osti mulle tän. Mut siis pahalta maistuvaa lakkaa, sä lakkaat sen. Sitten kun sä pureskelet sun kynsiäs, niin ihan oikeasti. Siis se maistuu niin pahalta. Mutta jotenkin mä en vaan motivoidu siitä, koska mä en ikinä löydä sitä aikaa laittaa sitä. Mä en tiedä miksi, ja mä en kovin niinku jaksa laittaa sitä, mutta joo. Kuten mä sanoin, mulla ei ole inspiraatiota siihen. Joten joo, mun täytyy kai aloittaa joku inspiraatiotaulu Pinterestissä. Joo, Pinterestissä joku inspiraatiotaulu laita sille 21 easy DIY nail arts. Sitten vaan on silleen. Ja kolmas on, sä saatat pureskella kynsiä sen takia, koska sun käsilläs ei ole tekemistä. Eli hankki käsilläs jotain tekemistä. Se voi olla vaikka joku, en mä tiedä, joku pikku paperinpala, että sä voit sit turtistella ja silleen. Mutta niinku, jos te näitte mun sunnuntai-maiden, sit mä menin ostamaan sitä tarkkaplastiliniä. Sitten tiedätte, mistä mä puhun, että mulla käsillä ei ole tekemistä. Koska kun mä katson telkkaria, niin sitten ne vaan eksyy sinne niinku sillä. Niin sitten tarkkaplasti, niin kun mä katson telkkaria, niin sitten mä voin vaan niinku. Ja ne kynnet ei eksy siihen suuhun. Niin joo, eksy suuhun. Sitten toinen syy, miksi neljäs vinkki on se, 8. Neljäs vinkki on se, että sä voit, että voi myös olla silleen, että sä pureskelet sun kynsiä stressin takia. Te varmaan arvasitte, että tää tulee mun tosta stressipallo. Ihan oikeasti. Ja sit sitä tarkkaplastiliniä, se toimii kuin molempiin tapauksiin. Niin. Joo, en mä tiedä. Kokeile meditaatiota tai tommosta. Mut joo. Sitten 5. Se on vähän niinku se ensimmäinen, mutta ei ihan. Eli lakkaa geelilakalla. Geelilakka on paljon kovempaa ja sä et pysty niinku puremaan sen läpi. Et edes silloin kun sä tahtoisit. Niin sitten se on tosi hyvä juttu. Mä en oo ite kokeillut sitä, koska mä en oo jaksanut mennä mihinkään kynsisalonkiin. Ja en myös halua lakata niinku kotona geelilakalla, koska mä oon ihan surkea lakkaamaan. Sitten sitä menee johonkin tänne. Sitten kun geelilakka ei tule helposti pois, niin sitten se jääkin vaan sinne. Täytyis kai joskus mennä johonkin kynsisalonkiin ja sitten laittaa geelilakalla.
Niin, joo. Sitten mä en puriskele niinku niistä läpi. Ja jos sä oikeasti puriskelet geelilakasta läpi, niin okei. Sitten sun täytyy varmaan kokeilla niinku kaikkea, mitä mä sanon tällä. Mut siis 6 on sano kaikille, että sä lopetat. Eli sun kavereille, perheelle, kaikille, että ne sanoo sulle aina kun sun on kynsiä suussa, sitten ne sanoo sulle, että hei, lopeta. Mä oon oikeastaan sanonut Marlenille, että lopeta. Että mä lopetan. Niin sitä aina kun me puhutaan FaceTime, mulla on kynnet suussa, sit se on silleen, Meribel. Niin joo. Se auttaa myös tosi paljon. Niin 7. on mieti rankaisu itsellesi. Eli jos sä vaikka pureskelet kynsiäs, niin sitten sun täytyy laittaa sun puhelin vaikka 8 tunniksi pois. Tai jotain tommosta. Tai sitten sä et syö jätskiä päivän. No okei, se on jo vähän harski rangaistus, mutta siis joo. Eli mieti itsellesi joku pikku rangaistus. Ja joo. 8. ja viimeinen on inspiroidu. Niin kuin mä sanoin siis, se Pinterest-taulu, se on tosi hyvä idea. Sä vaan katot siitä silleen. Siellä on niinku, sä voit vaikka etsiä, jos sä tykkäät kissoista, niin sit sä voit vaikka etsiä cat nail art, niin sitten katot vaan silleen. Ja sitten kun sä oot kasvattanut sun kynnet tarpeeksi pitkäksi, sä veet vaikka johonkin kynsisalonkiin ja sanot, että hei mä halusin tällaista niinku kuviota mun kynsille. Niin se myös inspiroi sua tosi paljon. Mun täytyy muuten tehdä toi. Että joo, niin sitten johonkin kynsisalonkiin. Että teen tommosen Pinterest-taulun. Tai sitten tässä voit vaan niinku seurata Instagramissa kaikkia tommosia kynsivideokäyttäjiä ja tommosta. Ja sit sä vaan niinku, teillä on ehkä kynsikuvakäyttäjiä enemmänkin. Niin sitten sä vaan teet screenshotin niistä ja sitten teet sun puhelimen kuvissa albumin. Niin sitten sä voit vaan katsoa sitä silleen, vau, kiva. Niin, joo. Mut joo, hei. Tää oli tämän päivän video. Kiitos kun katsoitte. Toivottavasti nää auttaa teitä. Ja laittakaa tuonne alas kommenttiboksiin, mitä muita vinkkejä teillä on. Koska oikeasti mä tarviin niitä. Koska mun kynnet näyttää aivan kamalilta. Mut joo. Eli moikka. Ja muistakaa katsoa Marlenin video huomenna. Moikka!